Opiskelun läppäriä valitessa ei kannata katsoa pelkkää hintaa, vaan sitä, että kone jaksaa mukana koko opintoja ajan. Suosittelen koneeseen 16 gigaa RAM-muistia, jolloin vähän isommatkin projektit sujuu mukavasti. Jos tarvit vaativampia suunnitteluohjelmia tai teet graafista työtä, sitten kannattaa tarkistaa oppilaitoksen suositukset ja katsoa tehokkaampia malleja erillisellä näytöohjaimella. Näytön koko vaikuttaa paljon siihen, miten mukava konetta on kuljettaa mukana. 13 tuumaa sopii pientä ja kevyttä konetta arvostavalle, iso 15-tuumainen antaa paljon työtilaa ja yleensä myös numeronäppäimistön, ja 14 tuumaa on useimmille se kultainen keskitie. Opiskelijana tarvit akkuvirtaa, ja Nuvon koneissa akut onkin testattu ja varmistettu, että virtaa riittää moneksi tunniksi. Ja laatua kannattaa miettiä, koska Nuvon koneet on alun perin ammattikäyttöön suunniteltuja malleja, näiden näppäimistö ja koko rakenne on tehty kestämään ja tuntumaan mukavalta käytössä pitkiäkin päiviä ja vuosikausia. Käypä tutustumassa ammattilaatuun ilman uuden hintaa. nuvo.com